Päävalmentaja Sami Kapanen, pitkä runkosarja on nyt takana, niin mitkä on sinun päällimmäiset fiilikset 60 ottelun jälkeen? Runkosarjan osalta niin kyllä pitää olla kiitollinen, miten joukkue on omaksunut ne asiat, mitä me tälle kaudelle pelillisesti lähdettiin tavoittelemaan. Ja tiettyjen alkuhaasteiden jälkeen niin kyllä suorittaminen on ollut todella korkealla, hyvällä tasolla. Ja mikä parasta, niin mun mielestä se, että me mennään pudotuspeleihin pelaten hyvää kiekkoa. Että ollaan viimeisen kuukauden aikana niin oltu oikeassa asioissa kiinni ja oltu tuloksessa kiinni. Ja nyt meidän pitää pystyä vaan se sama sitten siirtämään seuraavalle tasolle ja noihin pudotuspeleihin. Niin, runkosarjan loppua kohden edetessä pelaaminen parani entisestään ja varmistitte tuon neljännesfinaalipaikan, niin kuinka iso asia se oli joukkueelle? Mun mielestä se on merkittävä asia sille, että se antaa se itseluottamuksen, että me pelattiin hyvää kiekkoa, me pelattiin tuloskiekkoa. Olla kuuden joukossa niin on mun mielestä niin merkittävä lisä siinä, että tämä viikko niin pystytään pikkasen enemmän valmistelemaan ja ottaa sellaista henkistä ja vähän fyysistäkin niin happea tässä, että me ollaan pari päivää leputeltu ja nyt treenataan muutama napakkapäivä ja saadaan vielä viikonloppu hiili siihen, niin mun mielestä se on, antaa hyvän lähtökohdan sitä vasten niin lähteä pelaamaan noita jatkopelejä. Kauden parhaat ottelut tosiaan käsille ja playoffs huuma alkaa pikkuhiljaa kasvamaan täällä Kuopiossa, niin onko kevät sekä pelaajan että valmentajan parasta aikaa? Totta kai on. Että kyllä mun mielestä tässä on jo sitä huumaa ollut ja sitä kevään parasta aikaa, että mennyt kuukausi ja sanotaan viimeiset 10-15 peliä, niin niissä on ollut äärettömän paljon panosta ja se ehkä näillä hetkillä tuntuu, että se unohtuu se, että se pisteen merkitys on sama kuin mikä syksyllä, mutta se, että kun me tullaan lähelle sitä runkosarjan loppuun, niin sitten ruvetaan niin kuin konkreettisesti katsoa, että mitkä ne yhteispistemäärät on, ja sitä kautta ehkä sille pistelle tulee semmoinen tietynlainen lisäarvo, ja jokainen kaavittu lisäpiste niin saattaa merkitä niin kuin sijoituksen muuttumista. Ja se, että joukkue pystyy voittamaan viimeistä 11, niin 9, niin mun mielestä aika mahtava suoritus, ja antaa meille lähtökohtaisesti hyvän itsevarmuuden ja olotilan, niin kohti tuota puolivälierää. Neljännesfinaaleissa vastaan asettuu viime vuoden finaaleista tuttu Tampereen Tappara. Minkälaiset fiilikset sulla on vastustajasta ja tulevasta sarjasta tälle etukäteen? Sarja tulee olemaan haastava, tulee olemaan kova. Meillä on vastassa erittäin kokenut, rutinoitunut ja hyvin kärsivällinen joukkue. Joukkue, jolla on todella paljon tulivoimaa, laajuutta myös puolustuksessa, pelaa niin kuin tiiviisti, ja mun mielestä se isoin asia meille on, että mä uskon, että meidän liike ja taito ja kyky niin pelata, niin se riittää. Mutta se, että meidän pitää olla henkisesti riittävän vahvoja ja kärsivällisiä, että jos me lähdetään pakottaa peliä ja luomaan asioita, joita Tappara ei sillä hetkellä meille anna tehdä, niin me ajaudutaan ongelmiin. Se, että kun me pelataan oman pelin kautta, ollaan kärsivällisiä, se liike ja se into, mikä meillä on, niin kyllä se riittää ottelun saadaan voittoa, mutta meidän pitää pystyä noudattaa niin kuin pitkän kaavan mukaista pelaamista ja elää siinä hetkessä. Sarjan alku on tällä hetkellä noin viikko aikaa. Kuinka tämä viikko käytetään harjoittelun muodossa? Onko jotain tiettyjä asioita, mitä odotat joukkueelta? Meillä oli maanantai vielä täysin lepopäivä. Eilinen oli jo pelaajille oma-aloitteinen jalkavoima ja keskenään jäällä tuntuman hakemista. Valmennus osallistuu tänään. Me mennään tänään normitreeni. Huomenna me mennään vähän pidennetty treeni. Vähän mennään sille alueelle, että mitä se pelirasitus on. Että tämä viikko ei olisi täysin ilman kovempaa osiota. Ja perjantai normi, napakareeni ja sitten viikonlopun huilin jälkeen niin siirrytään sitten kohti peliviikkoa ja maanantai tiistaina niin harjoitellaan normaalisti ennen keskiviikon peliä. Viime keväänä Niirlan Montussa oli huikea tunnelma läpi pudotuspelien, niin miten koet päävalmentajan roolissa, saako joukkue virtaa tuommoisesta hurmoksesta, mikä täällä hallissa pitää ääntä? Aina. Kyllä se mun mielestä on itsestään selvää, että kaikki pelaajat niin on pikkupojasta lähtien niin unelmoinut ja haaveillut ja tehnyt työtä sen eteen, että pääsee ison yleisön eteen pelaamaan ja nauttimaan sitä
ilmapiiristä ja sitä energiasta, mitä aina halleissa on, ja kun he on itse ollut nuorena poikana katsomassa jotain tommosia merkityksellisiä pelejä, niin aistinut sen tunnelman, niin sen kun kokee pelaajana, niin kyllä se siivittää ihan eri tavalla pelaamaan kuin sellainen hiljainen ja ei mukaansa tempaava yleisö. Ja totta kai se, että pelaajilla itsellä on se vastuu, se tietty suorite tehdä siinä jäällä ja innostaa myös yleisöä heittäytymään matkaan. Että se on sitä vuorovaikutusta, mitä meillä aina pitäisi olla.